Mikroradasta moi. Nyt olisi esittelyssä haukisiimat, eli tässä Skydinen paikki. Tässä on tosi monta uppoavuutta, eli kelluva löytyy. Sitten löytyy semmoinen float hover inter, eli se soveltuu esimerkiksi tosi hyvin kellunterengaskalastukseen kelluvan running line ansiosta. Ja sitten on tämä mun oma suosikki, eli interi tai sinkki ykkönen, sinkki kolmonen. Ja soveltuu tosi hyvin veneestä kalastukseen. Aina kun vene liikkuu, oikeastaan pystyy kalastamaan yllättävän matalassakin vedessä. Ja tosissaan tässä on suunnilleen 10 metriä pikkusen päälle toi heittopään pituus. Eli tosi hyvä just veneeseen ja miksei myös kelluntarenkaaseen. Muistaa vaan sen, että välttämättä sitä ei tarvitse heittää ihan sinne pohjille asti.